Joo, mitä tässä on tapahtunut? Mitä vittua? Ei voi kun nauraa saatana itelleen perkele. Petri Kerditille oikein räjähtävät terveiset sinne Vantaalle. Kautta. Perkele vittujen vittu. Saatana. Täällä vissiin taas juottii vähän se. Kattokaa nyt. Saatana kun tossa äsken perkele koko lattia ihan lito märkä vittu. Vittu! Tosiaan. Mä äsken yritin katsoin tossa, että mitä vittua kun tietokone on näin päin. Mitä helvettiä, onko se rikkikin perkele kun niitä kuvaa ruudulle, juman kautta. Roskis on tuolla nurkassa ja en tiedä vittu. Lattia on aivan litoi märkä vittujen vittu. En... Olut tolkikin, siellä vittu nauraapi parktaansa tuo olut tolkikin itessä. Kuulukka tuntuu ennen mentiä. Jos sinä itse kato hoksaisit tämän jutun ja näin, niin sinä pikkusen hiivittyisit ja menisit asiassa eteenpäin. Niin. Kana! Joo. Eikö tässä? Kattiin pää en. Hei, mikä siinä on? Siinä on pizza. Pokkampi vittu, saatana ilmanen pizza, kiitos lahjoituksesta. Kiitos vittu lahjoituksesta. Yeah! Nyt onko koolo? Vittu kautta. Ihan sama kuin se myrkyt, että mä haluun muutakin kuolla, niin vittu en välitä paskakkaa. Korjanen rukot vähän pimputtelevia vähän läpällä aina naapurille. Kool! Korjanen rukot! Toivakaa! Vitu! Vitu jää vitu! Kato nyt vähän ykäisellä. Tää on viina, maista. Joo, vittu. No okei, mä joon sitä. Onko Tomesta sopea tyyni? Onko sopea? Harrastatko sinä animea? Harrastan helvetisti. Onko sopea? Vitun kuin kona. No, se nyt kieltämättä Ihan vitun kona. tyylikäs. Mistä tommosia löytyy? No ei eBaystä. Ja helvetin sopea. Kato kun tällainen yksinäinen mies, jolla ei koskaan ollut muijaa. Mä oon 29 vuotta, mulla ei koskaan ollut tyttöystävää. Niin on pakko tilata tällainen. Vielä. Me kaikki samat on tuohon fiilikseen. Kyllä Nyt on kona. Kyllä se joka löytyy. Vai kouta. Tätä vaan paijattaan ja paijattaa. Näin, sori. Tehdään noin.
Ei sillä se luikkuisimmat välikkää. En ikinä oo sellainen ukko. Mä oon vitu 0/5 ukko, jotka hakkaa tytyjä. Mä oon ihan vitu hellä ukko aina. Lyö mua! On täysillä koskaan. Lopeta! Ei lopeta. Onko tämä striimaajamiehiä? Huomenta. Pizza pilaantuu. Pizza lämpiää vähän siinä. Onko tämä striimaajamiehiä? On. Arttu. Arttu perkele. Arttu perkele. On hyvä todella. Ota tämä sinne reppuun. Joo. Hiukopalaa. Arttu perkele. Ai, täällä on kännimäinenit. Mutta ei voi missään striimata. Tosi kovat tunetkin löytyy. Kampinnaa on jäljellä. Mutta ei oo mitään missä striimata. Sanokaa missä voi striimata. Miten tässä jonkun naista puhuu siitä, että vittu miehillä on paremmat oltavat kuin naisilla? Eipä ollut. Kyllä se naisilla loppupeleissä on niinku helpommat ja paremmat oltavat tässä maailmassa. Että vittu tämmönen hermot noihin akkuihin. Saatana, oispa maailma vaan miehiä täynnä. En minä haluukaan, että tämä maailma... Ois muuten hyvä, jos kaikki naiset häviäis maapallolta, koska eihän tätä maailmaa tarvitse jatkaa enää. Me voitais lopettaa niinku tähän. Niinku kuitata tähän, että... Oltais vaan äijien iltaa veitettäisiin siihen asti, kun maailman loppu tulee, vittu. Oisko kokonaan, jos ei oo se ollenkaan ämmiä koko maailmassa. Oisko kokonaan vietettäisiin äijien iltaa siihen asti, kun tulee maailman loppu. Oisko kokonaan, koko ihmis, kun pelkkää isäntien iltaa. Oisko kokonaan, killi äijien maailma. Ei yhtään mua jo pidetään äijien iltaa siihen asti, kun maailman loppu tulee. Ei vittu, oisko kokonaan konapassa alaviva isännössä meininit. Nyt on se kyllä äijien ilta meininit. Perkele Jonne, kun Melkori pääsi. Vittu, vetäpä nyt sitä vähän sitä alkoholia, vittu nassuusi saatana. Vittu, mikä äijä, voi helvetti. Oisko äijien maailman loppu? Kun pannaan niitä niin... Miltä muuten tuntuu, jos on nussii, jos on niin iso muna, että niinku nussii ihan siihen asti, että menee niinku kohtuun se muna. Miltä tuntuu, jos nussiipi kohtuun asti? Eikö nussit on kaikkia akkoja niin lujia, että ne saa kuolleen siihen orgasmiin tai siihen nussimiseen. Sillä että menee mulukku kohtuun asti. Niin miltä tuntuu, jos menee mulukku kohtuun asti? Kohtuun asti. Mä katson noin hentaita, jossa menee mulukku kohtuun asti. Vittu se muija pyörtö siihen. Se pyörtö siinä. Se pyörtö, kun se mulukku meni kohtuun asti. Oli hyvä hentai tuo hentai nimeltä Euphoria-niminen hentai, niin se oli hyvä. Mulle pisänsi ja sulle... Sulle pisänsi. Missä lippis? Missä ei saa lippis? Ei mitään vaikea! Ei mitään se me kattu se! Ei mitään kakkoja! Missä niin viippyy? Jumala kuulee mitään! Oota! Come hakemassa niin. Tule! Oli vaikeeta. Vittu oikeesti. Ai vittu! Joo. Ei tosta tuukaan mitään. Vittu näytät sä villuu. Tää. Etkö sä vittu opi mistään mitään?
En. No perkeleen turvasakkeet. Niin siis, tiedätkö, mun on nyt pakko sanoa tää, sä et ehkä ymmärrä. Mut siis kun tää jälkeen sulla on nää liivit päällä, ja katsoo sun ikää, niin se luulee, että sä oot konaukko. Konamies. Tiedätkö mikä on konaukko? Ei varmaan tiedä. Se tarkoittaa sitä, että sä oot niinku semmonen työaukko. Joo. Kummanen isäntä. Joo. Niin ymmärrätkö siinä, että se luuli, että sä oot niinku semmonen kunnon niinku työaukko, kun sulla on nää päällä. Corner, kona, kong, tällä niinku se luuli, että kun sulla on nää päällä, niin sä oot niinku konaukko. Niinku semmonen kunnon työaukko. Niinku lippis päällä ja sä oot semmonen rekkamies tyyli ja niinku jot olvia aina viikonloppuisin ja tulee. Ihan vaan sen takia, kun sulla on nää liivit päällä. Voiko se ukko haittaa mullekin yhden euroakin nyt? Ota tosta hatsit. Joutuu. Sori siis, sori sitä häiritti sua, että mä tulin puhumaan. Joo, ei mitään. Mä oon ite niinku tuolta Etelä-Suomesta kotoisin. Joo. En oo Kainuusta kotoisin ite. Minä oon ite kanssa täällä. Oot ite Kainuulla? Joo, Kainuusta kotoisin oon. No niin, mä arvostan sitä ehkä silleen... Se on vielä koneempi. Siis mä oon niinku silleen niinku tuolta Etelä-Suomesta kotoisin. Joo. Ja nyt niinku kerrankin niinku tää Kainuussa tämän ukon luona niinku Kainuussa niinku kerrankin niinku yöllä vielä. Joo. Espoossa. Espoossa asti oli se isäntä. Melkein koko ikäinen Espoossa. Joo. Silleen niinku, no sekin on Etelä-Suomen Lohja. Joo. Suoraan Lohja. Joo. Niin Lohjassa on syntynyt, on siellä 3 vuotta ja sitten sen jälkeen koko ajan elämäni asunut Espoossa. Joo. Ja sä oot asunut jossain tää Kainuussa. Pakko mennä kuselle. Ei vittu! Haista paska! Mä näytin sille. Onko mikrossa? Onko se mikrossa? Mikrolla sytytetty. Se on parempi taitolaji. Jos ei animetut kiinnosta, niin mene helvettiin. Voit mennä samat tie saatana vittuun, jos ei animetut kiinnosta. Li. Ota mun sisko.